ollaan sitä tarjolla tämmöistä kullanruskeata, mukavan vaahtoavaa ja semmoinen kirpeän rahoittainen jälkimaku, mikä vielä maistuu seuraavanakin juomuna suuhun. Eli Nivalan kaljaa. Pankkiautomaatin kävelee takaisin Mersun. Takaisin pankkiautomaatin. Takaisin Mersun. Ei sitkään. Ei saa saada pientäkään tolun. Kenen rahoin? Kenen rahoin? Se on kansan. Ne on näitä. Näitä Talallestetaan. näitä rahoin. Ja sit olla niin ylvästi. Ei oo kyllä minun mielestä enää mitään tulopuolella. Ei ole. Sanoma pari näitä olla. Omat saatana. Tuolla herra klubeja. Saunailua. Kyllä mä sanoin. Heillekin kun pienet kuollut aivan saatana. Mä voin sanoa, että on kuollut heidän kädet. No eihän sitä päässyt kun voisi. Heidän kätensä on taas. Se mua haitannut ei. Sanees box ja oli. Mie kaikki. Mulla on tää rock'n'roll. Uuden auton haju. Sielussa on aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on kaikki. En oo muuten töissä sen jälkeen. Eiköhän olis. Olemme varmaan käynyt paikoissa. Nähtiin tytön tapasin. Tai no, Mä en tytön niin kerro tappu mä en mene. saanut Mä mitään en oo tuttua. siihen oli. Mitään sellaista, mitä ei vois parantaa. 300 treffellä, 2 viivaa raskaustestissä. Tänne herrat sormiin. Mentin silti naimisiin, Mut tänne jos ei saa kun toivottiin. saahana. Mulla on tää rock'n'roll soi, sielussa aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll. Näin saadaan. Mulla on tää rock'n'roll soi, sielussa aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on Mä ottan se oven eikä nyt kahden päästä. Se on vissi saatana. Saadaan niin totuus. No kun mä koitan auttaa kansaa, olla heidän ystävä. Heidän antaa hyvää, niin sen mitä mä pystyn. Itse Tiesin sen heti, joskus on Mä meillä ymmärrän kaiken. yhteinen Mä haluan antaa Tällaista täällä. ja ruokana vasta. Tiedätkö? Kaikki on hyvin, ei huolesta Anna hätää. sen minkä mä koen avun. Kerran sua mä suutelin, sydämeni vain onnesta Mulla on kyllä herran tuolla Kotiin välissä sut vein ja vein jalat Ei mene alta. pois. Enempää Mene helvettiin. kiltisti Mene valta. helvettiin. Pidetään hän juhannushäättöä. Saadaan ehkä tietää Lähde helvettiin. Ja asuntolaina ollaan yhdessä aina. Sinne joutais. Pidetään hän Mä vois sanoa, mitä siellä juhannushäättöä. Onnea Siellä on onnea herra. Joo, meidän itse. päät. Ja vaan itse siellä saa Ja saada Mersulla. asuntolaina ollaan yhdessä aina. Tässä maassa mitä päästä Aamulla eroon. herään ja katson sua silmiin. Mikä helvetti. Eikä ne tajua sitä, että siellä nyt odotetaan näitä terveitä. Osaa saada. Sinne tulevat saada autoon kanssa. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Ei saada. Katsotaan kuka heitä katsoo ja mihin. Kuka sen palvelee? Pidetään hän juhannushäättöä. Se on Jaa, että siinä otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle. Yhdessä aina. Pidetään hän juhannushäättöä. Sehän
Mitenkä paljon sinua oikein tuota Alakomaan hoolia uppoo? Eihän sitä puita tavalla. Niin. Pidetään juhannushää. Tiedätkö mitä se kuuluu? Ei paljon. Punainen tupla ja asuntolaina on Helppo kuolemaan. yhdessä On ei se kuole. Yksi päivä se kuolee. juhannushää. Ei oo kyllä minun mielestä enää mitään tuloksua tuossa sinun touhussa. Voi vittu mikä olo. Voi vittu.